Hyvää päivää jokaiselle. Kahta juoden lähtee päivä käyntiin. Ja tälleen. Joo. Tässä on miettinyt, mitä aikaisemmin mä saapin tehtiin. Se aapajaispumppu on ainakin. Ja joo. Tälleen. Joo. Joo. Eilen oli kirppis. Hyvin kävi porukkoa. Joo. Tälleen. Voisi lähteä nälkätä nurmikkoja. On vähän pääs pitkäksi. Ja tälleen. Tosissa sunnuntaipäivä, vähän ahdistavaa oloa on, niin ei oo kyllä juttu ruusta, niin palattavilla jääreikko moikkaan.